olisi matiikkapilikkiä sitten vuorossa. Taalista ei odoteta kovaa ja mulla on tuossa työkaveri Arto vähän niinku vierailijana videolla. Tässä ollaan Pohjois-Päijänteellä. Reikiä tehdään ja paistetaan tuossa makkarat ensin. Ruvetaan sitten mademorria nypyttämään. Kello on 3:30. Töistä suoraan tultiin tähän Säynät Saloon. Katsotaan mitä sitä tulee. Toissa vuonna käytiin tässä muutaman kerran ja saalina oli yksi ainut, mutta tässä pitäisi olla ihan hyvä paikka. Ja olen nähnyt itsekin, että muut on saanut kuin minä. Mutta joo, me pannaan tulet tuohon ja paistetaan makkarat, niin jaksaa sitten iltaan asti pilikkiä. Se voi se made syö valousallakin, mutta pimeillähän sitä yleensä on pilikitty. Keli on hieno. Lieneekö liian hyvää sitten matikkapilikkiä vai mitä luulet? Onko liian hyvää keli pilikkimiseen? Ei oo koira ilma. Joo. Oho! Jäätkin rutis. Niin, kokeillaan. Tässä on tämmönen mademorria ahvenen pala. Annan rannelenkki vielä. Ei vielä maden mennessään. Se oli sitten matiikkareissu part 2. Viime reissulla akut loppuja. 10 minuutin jälkeen suunnilleen. Ehkä 10 minuuttia on kuvaamateriaa. Mutta yritetäänpä se uudestaan. Nyt on jo maaliskuu lähenee. Ja miten se on? Ensi tiistai. Nyt on keskiviikko. Ensi tiistai on jo maaliskuu. Matiinpäivä on huomenna. Eli Keski-Suomessa matiinpäivä on perinteinen mateen syöntipäivä. Pakkasta on 9 astetta suunnilleen, 8 astetta. Ei tuule yhtään, ihan hyvä on. Arto on taas kaverina tuossa. Arto pappa nyt näyttämässä, miten sitä madeetta kalastetaan. Katsotaan, jos me jotain saa. Mutta ensin makkaran syönti.
kävi jo. Ensimmäinen syöttikala. Syöttikalaani nappasin sieltä ahvenesta tuo pyrstöpuoli tuommoisen isoon mormuskaan. Siitä vaan nypyttämään. Katsotaan onko siellä ketään. Täydellisen kokoon. Sopiva syöttikala. Joo. Näkyy muutkin olevan pilikillä. Onko meillä Arton kanssa väärä paikka? Pieniä kalusto-ongelmia. Mulla on tuo UR. Tai rapaalla UR kai se on. Niin. Kaira ja ostin siihen uuden terään tossa ihan eka kertaa nyt testissä. Ei meinaa oikein päästä jäästä läpi. Se puree niinku liikaa. En tiedä onko tää jää sitten kun tää tässä on monta kerrosta. Sillä on vettä ja sohjoa välissä. Onko se vähän väärä terä tommonen? Vai onko viallinen? Saa nähdä. Kyllä sillä jäästä läpi pääsee, mutta just ennen kuin veessä ollaan, niin se junttaa vähän niinku jumiin se. No. Vielä ei oo mateista kuulunut mitään. Kello on jotain 5:50. Sitten rupee niinku hämärtämään. Ahvenia. Minä sain 2 ja sait sä yhden? Arto sai yhden syöttiahven. Mutta ei se mitään, tässä pomputellaan. Katsotaan kun ilta hämärtyy. En tiedä olisiko tossa se parempi paikka sitten, missä nuo siellä 4 ihmistä on. Valot välillä näkyy. Mahallaan makaavat jäällä. Mutta ei, katsotaan. Mä tossa mietin, että meidän tiimin nimi taitaa tyhjän nypyttäjät olla. Saa nähdä. No niin, tyhjän nypyttäjät. Team tyhjän nypyttäjät. Tässä on muitakin ne. Vissiin meinaa jotain saakki. Mulla tässä oli todennäköisesti tärppi. Tai parikin. Tai semmonen tömäys tuntui siinä morrissa. Tyhjin käsin jäätiin, mutta ei se mitään. Keli oli hyvä ja mukavahan täällä on istua pimeällä jäällä. Vai mitä Arto? No kyllähän tää on mukavaa vaihtelua. Kyllä. Helpommin nyt ehkä täältä saa kuin sieltä kotisohvalta. Niin. Mutta kokemusta kerty. Ei oikein muuta. No saatiin me niitä ahvenia. Mutta ei siinä mitään. Me paistetaan makkarat ja sitten suunnataan tonne autolle kotiin ja kohta. Palataan seuraavalla kerralla. Moro! Moi!